Huri jälleen vakuuttavaan 5-0 voittoon. Milläs tänään kaadettiin vastustaja? Tänään kaadettiin kyllä tikitakalla. Lähdettiin harjoittelemaan sitten tuossa viime treenissä. Meni aivan muuta helvetin huonosti ne viime treenit. Mutta harjoiteltiin, vedettiin tikitakaa josta hyvänä osoituksen kolmas vai neljäs maali, missä 16 syöttöä omilleen ennen kuin pallo löytyi sitten vastustajan verkossa. Kaikki aikojen Hurin ennätys, kun 16 syöttöä omilleen. Saatiin siitä hienon kulmatilanteen jälkeen ja sitten upotettua pallo maaliin. Tänään kiitos sitten tietenkin päävalmentaja Saarelle, joka eilen oli psyykannut hyvin meidän topparit pelaamaan ja saatiin pidettyä toi 0 vieläkin, 2-2-0 sarjassa. Ei mitään valittamista. Mites näkyykö tänään loukkaantumishuolet kentällä? No, itse asiassa niitä oli, mutta ne näkyy positiivisuutena, että saatiin Sarkkista yhä enemmän ajettua sisään joukkueeseen, saatiin Piirosta yhä enemmän ajettua sisään joukkueeseen ja vaikka loukkaantumisia on ollut, mutta kyllä nyt näyttää hyvältä ja kuitenkin aina ollaan saatu avauskokoonpano kentällä. Pienen taistelun jälkeen ollaan kuitenkin niin 5-0 tulos tänään. Niin Saarella ulos. Saarella pidetään sisällä. Hyvä, kiitos tästä. Kiitos.